tervetuloa Keiju Terassilla jaksoon. Ja tänään ollaan jälleen Kotkan Pikkuperkele klubilla. Ja tänään on maistiaisissa Jaipur, noin 6,8 volttista vahvaa olutta. Eiliä ei saatu näiden Jaipurin tuoppia, mutta pidemmittä puheitta lähdetään maistelemaan, miltä Jaipur maistuu. Näin ihan aluksi huomaan heti, kun oli tuoppi tuossa nenän vieressä, niin heti tuli tämmönen marjainen ja viljainen tuoksu. Ja maku seuraa kyllä perässä. Elikkä on hyvinkin maukas olut. Ja vähän semmoista marjaista. Hyvin lempeän makuinen. Ei karvaan makuinen, mutta hyvin marjaisan tuntuma tulee todella vahvasti mieleen. Ehkä vadelma saattaisi olla aika lähellä tähän makuun. Maku säilyy samanlaisena. Pitkään suussa ei tule mitään erikoisia vivahteita. Ja erittäin mielenkiintoinen makukokemus näin olutta ajatellen. Mutta olutta se on. Ja maistuu myös tämä pieni viljaisen maku. Näin kolmannen hörpyn jälkeen alkaa viljainen maku voittamaan tämän marjaisen maun, mikä siihen heti alkuun tuli. Ja on, suosittelen, ei voi sanoa tästä oluesta hirveän montaa huonoakaan sanaa. Näin pidemmät aikavälit ainoa huono sana on ehkä, että nyt pidemmän jakson aikana ihan pieni karvainen maku tuntuu makunystyröissä. Mutta ei häiritsevästi, eli suosittelen erittäin paljon. Toimii kesällä, kannattaa oikeasti maistaa, jos vain pystyt. Eli kaljan nimi oli Jaipur, erittäin jännä nimi. Ja Teiju suosittelee myös tätä terassiolueksi. Ei mitään ongelmaa. Ja oikein hyvää kesän jatkoa. Toivottavasti tulee paljon terassikelejä. Ja käykää tutustumassa ihmisiin. Se on aina mukavaa. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. Teiju sanoo moi moi!